Työturvallisuus kaiken kaikkiaan on mennyt aimoharppauksin eteenpäin ja ainakin rakennusalalla hyvinkin selkeästi nähtävissä tuollainen viimeisen noin 10 vuoden aikana tapahtunut iso murros, joka on johtanut tosiaan siihen, että työmaat on tänä päivänä varsin turvallisia. Rakennusala poikkeaa tietysti ehkä muista teollisuuden aloista siinä, että meillä on tällaiset rakennustyömaat, jotka voisi sanoa, että me tullaan joka aamu uudelle työpaikalle töihin. Että se, että jossakin tehdasolosuhteessa, niin siellä on stabiilit olosuhteet, mutta meillä joka päivä työmaa etenee ja se on erinäköinen seuraavana aamuna kuin se oli edellisenä iltana, kun sieltä lähdettiin. Meillä on ehkä tässä turvallisuuskulttuurissa on tietynlaista kehittymistä vielä. Että meillä on, voisi sanoa, että turvallisen rakentamisen kulttuuri on Suomessa sen verran nuori, että siinä varmaan pystytään vielä aikamoisia harppauksia ottamaan eteenpäin. Että tosiaan se ehkä näkyy siinä, että tämä turvallisuuden kehitys, tämä nopein kehitys, niin on tapahtunut ihan tässä viimeisten vuosien aikana. Me ollaan täällä Säitten armoilla, nyt on tietysti ihan loistavat säät, mikä täällä on ollessa, mutta sitten kun räntää sataa ja on pimeätä, niin vaaran paikat lisääntyy selkeästi. Ja sitten tosiaan tämä, että työpaikka muuttuu koko ajan. No Suomesta on aina sanottu, että me ollaan jäljessä, mutta mä kyllä lähtisin väittämään jopa vähän päinvastoin, että nyt kun me on onnistuttu nostamaan tätä meidänkin rakennustyömaiden turvallisuuden tasoa, ehkä tapaturmataajuudella kun mitataan, niin verrataan noihin muihin länsimaihin, niin aina me näytetään, että meidän luvut on korkeammat. Mutta kun lähdettäisikin mittaamaan tai kun lähdetään mittaamaan sitä kautta, että esimerkiksi kuinka paljon tapahtuu kuolemaan johtaneita onnettomuuksia suhteutettuna tehtyyn työmäärään, niin Suomi rupeekin olemaan aika kärjessä. Eli voitaisiin jopa sanoa niin päin, että meillä saadaan nämä pienimmätkin tapaturmat paremmin rekisteröityä kuin monessa muussa maassa ja siksi taajuus näyttää niin korkealla. No meillähän on tietenkin näillä työmailla niin välitön seuranta, eli silloin kun jotakin tapahtuu, lieviäkin tapaturmia tai vaikka vaan läheltä piti tapahtumia tai sitten jopa tällaisia turvallisuushavaintoja kerätään hyvin aktiivisesti ja niiden kautta päästään kiinni näihin pienempiinkin vaaratilanteisiin ja sitä kautta pystytään ehkäisemään niitä isompia tapaturmia ja vahinkoja, mitä työmaalla voi sattua. Ja yleisesti haluan sanoa, että kyllä meillä niin kuin rakentamisessa niin meillä on hyvä drive päällä tällä hetkellä työturvallisuudessa ja ihan varmasti tulee näkymään niin kuin siinä, että rakentamisen alalle ihmiset tai nuoretkin kiinnostuu ihan eri tavalla, kun ne tietää, että täällä on tosiaan hyvä olla töissä ja turvallista olla töissä. Ja kyllä mä uskallan sanoa, että Suomi on yksi turvallisuuden kärkimaita.